Oletko miettinyt koskaan, että miten arvokonservatiivit vaikuttaa aina tosi hupsuilta? Että niillä järkevä ja rationaalinen keskustelu on enemmän tällainen performanssi, jossa niin sanotusti näytetään temperamenttia ja tyyliä kuin oikeastaan mitään muuta. Ja heti, jos sä pysähdyt katsomaan, että mitä ne sanoo ja tekee, niin se rupeaa näyttää just siltä, että ne ei kehtaa näyttää omituisilta ja ne ei kehtaa tehdä outoja asioita. Minusta Donald Trumpin uusi vaalimainosmateriaali on jotenkin oleellisen kuvaavaa. Siinä näytetään Dark Brandonia ja Dark Brandonin yhteyteen on sitten laitettu tällaisia kuvia. Ja kun näitä kuvia sitten rajailee ja katsoo, että mistä ne ovat peräisin, niin ne ovat peräisin Trumpin kaudelta. Ja tästä me tavallaan muistetaan se, että vaikka Trump edusti sitä niin sanottua lakia ja järjestystä, niin samalla siihen liittyi aika voimakkaasti juuri sitä, mikä lakiin ja järjestykseen helposti kuuluu, kun se annetaan arvokonservatiivien käsiin, eli siitä tulee tyranniaa, jossa on nimenomaan tällaista poliisiväkivalta. Ja sehän synnytti BLM ja muita vastaavia vastareaktioita. Ja mielestäni tämä vastareaktiokysymys on oleellinen ottaa, koska moni voi nähdä, että Trump on rehellinen, koska he ajattelevat, että Trump sanoo, mitä ajattelee, mikä osittain saattaa ehkä pitää paikkansa. Mutta vielä enemmän se on sitä, että Trump on rehellinen, koska Trump rummuttaa mielipiteitä, joita minulla on jo valmiiksi. Eli Trump on tällainen korvasyyhyn rapsuttelija. Ja tavallaan totuudella ei ole niin paljon väliä, koska jos saatat jonkun Trump-fanin ja näytät silleen, että hei, kato, sen vaalimateriaalissa on kuvia Joe Bidenin maailmasta ja se kuvaa tässä nyt jotain tämmöistä Joe Biden helvettiä siinä itse mainoksessa, niin ihmiset näkee, että sillä ei ole väliä, koska se symbolisoi totuutta. Se on symbolisesti totta, että Bidenin kausi on jotenkin erityisen kauhea tai muuta vastaavaa. Eli ihan sama, mitä ne faktat on, näin se asia koetaan. Ja tästä me päästään suoraan siihen, että tämä Suomessa on yhtään sen kummempaa. Ja jos se jotain, niin ainakin kaksoistandardit on pysyviä. Eli jos Jordan Peterson toisesta suupielestä valittaa cancel-kulttuuria, niin toisesta suupielestä hän vaatii sitä. Ja argumentistot on vain hieman eri tavalla sanoitettu ja sanotaan näin. Ja se peittää sen ristiriidan aika voimakkaasti. Ja Suomessa tietenkin samanlaiseen kykenee joku Sanna Ukkola, joka samaaikaisesti valittelee siitä, miten woke-kulttuuri kritisoi ja sensuroi samalla, kun hän sitten jättää mainitsematta arvokonservatiivisiin liikehdintöihin liittyviä ihan oikeita kirjastojen tyhjenemisiä ja muita vastaavia ilmiöitä. Ja tässäkin, kun puhutaan wokesta, niin se hyvin monesti väärin kontekstoidaan. Eli kun me nähdään, miten arvokonservatiiviset ihmiset harrastaa cancel-kulttuuria, niin se on sitä, että pahastutaan siitä Budweisista niin hemmetisti, ja sitten ollaan aktiivisesti pitämässä mielenosoituksia näitä juttuja vastaan. Mutta sitten kun me ruvetaan katsomaan, että mitä nämä on nämä niin sanotut isot kohut tullut liberaalien puolelta, niin ei ne ole pitänyt mitään mielenosoituksia mistään, ei edes M&M-karkkien muuttamisista. Päinvastoin siellä on joku pirulauta tehnyt jonkun markkinatutkimuksen ja katsonut, mikä menee kaupaksi ja mikä ei mene kaupaksi. Ja tämä sitten on sensuuria, kun esimerkiksi kirjoista lähtee tietyn näköinen materiaali pois, kun kukaan ei halua ostaa semmoisia juttuja, kun niissä on niitä semmoisia tietynlaisia asioita. Ja tämä on hirveän jännä, koska tämä näkyy erityisen vahvasti pelikulttuurissa tämä jännite, koska minä muistan hyvin ne ajat, jolloin Anita Sarkeesian oli kovasti kritiikin alla, ja silloinhan se henki oli vielä se, että kaikissa näissä peleissä on näitä miesprotagonisteja ja muita sen takia, että markkinat päättää, ja sitten kun nämä markkinat tavallaan reguloi, mikä menee kaupaksi ja mikä ei mene, niin tämä on demokratia. Nyt se on woke-sensuuri, kun woken puolella tapahtuu sama, eli siellä joku markkinamies tekee jonkun tämmöisen markkinatutkimuksen ja siihen liittyvä analyysi. Ja se onkin aika jännää, miten se semmoinen markkinat itse säätelevät, jolloin se on demokraattista muuttuu, että
minä näen asioita, joista juuri minä en pidä, joten nyt minulle tuutetaan jotain agendaa ja tämä on pahuutta ja muuta vastaava. Eli se suhtautuminen omaa mieltä oleviin ja toista mieltä oleviin on jotenkin prosessoitu eri kanavia pitkin. Eli voidaan puhua näistä domeenispesifeistä argumenteista, mikä tietysti normaalia, psykologisesti tavallista ja inhimillistä on. Ja sen takia onkin hyvä pitää jalat maassa ja palata esimerkiksi koto-Suomeen. Minusta nämä hallitustunnustelukaudet on ollut hirveän jänniä osittain sen takia, että Orpo ei selvästi ole kauhean hyvä neuvottelija ja se räpeltää vähän samalla tapaa kuin mä, että mä kauhean mestarillinen ole, mutta aina siinä nyt jotain tietenkin syntyy, kun riittävän kauan nakuttaa, että limsapullastakin tulee tämmönen. Mutta Orpo on neuvotellut ja mulle se on kertonut sitä, että hän on huono neuvottelija, kun hänellä menee näin kauan. Mutta koska poliittinen sisältö on nyt ollut sillä aikaa tyhjää, niin on nähty niin sanottuja toiveita ja odotuksia, jotka sitten on johtanut erinäköisiin reaktioihin. Ja tämä on mun mielestä aika mielenkiintoinen ympäristö, koska sanotaan näin, että jos ennen vaaleja oli täysin normaalia, että Sanna Marinista levitetään juttuja ja jauhojengistä voidaan huutaa edelleen, vaikka konkreettisin todiste siitä koko asiasta oli se, että ihminen tulkitsi huumeviivoja pöydässä olevasta kännykästä. Ja näiden levittäminen oli osa demokratiaa ja keskustelua ja osa sananvapautta, ja jos tätä vastusti, niin oli hirveä vokemoralisti, joka sensuroi toisin ajattelijat. Vaalikausi on vaihtunut ja jopa mä olen saanut kuulla ihan semmoista niin kuin kirjaimellista mökäämistä siitä, miten on olemassa tämmöistä epädemokraattista hallituksen haukkumista. Että järjestelmä on päätetty demokratian voimalla ja tämä tarkoittaa sitä, että kansa on puhunut ja nyt pitää laittaa pulinat pois ja moittiminen on epädemokraattista ja sen takia on tosi hupasaa, miten Marinin kaudella ei ole sillä lailla, että jos Suomen kuvaan tulee puutteita tai muita, tai että Sanna Marinin maine menee, niin se johtuu siitä, että ihmiset levittää propagandaa. Mutta nyt on käynyt sillä tavalla, että kun tämmöinen demarijärjestö on tehnyt pilakuvan ja se pilakuva on saanut suosiota, niin ihmiset näkevät, että tällainen on törkeää ja jos Suomi-kuva menee pilalle, niin syyllinen ei ole äärioikeistolaista politiikkaa tekevä suomalainen puolueilmapiiri ja kenttä, vaan ainoastaan tämä moite. Eli samalla tavalla me voitaisiin nähdä, että hetkinen, minkä takia se nyt on niin, että jos maine menee tai joku kohu tekee jotakin, niin se on vaan sitä kohua, eikä sitä, että sen kohun takana on esimerkiksi jotain asioita. Ja siksi on mielenkiintoista nähdä, miten Suomen maine menee pilalle sen jälkeen, kun me tiedetään, mitä lehdistöt on sanonut ulkomailla, ennen kuin näitä demarijuttuja on väännetty yhtään mihinkään. Ja näissä yhteydessä on tosiaan kuultu siitä, miten tämmöinen on hirvittävän epädemokraattista demokratian ohittamista ja muuta vastaavaa. Et me nähdään, että vaikka Sanna Marinia pidettiin tämmöisenä henkilökulttihahmona, niin ei siinä hirveästi mitkään Halla-ahon vappupuheet auta, kun ihmiset on suoraan semmosia, että näiden hallitsijoiden moittiminen on joku epäpyhä aktio tai joku muu vastaava. Täällä on yllättävän paljon ollut sitä henkeä, että jos millään tavalla kritisoi niin sanottuja voittajapuolueita tai hallituksessa olevia puolueita, niin sitten on jotenkin unohtanut demokratiaa, mikä on myös tosi outo juttu ottaa huomioon, että teknisesti ottaen ei demarit hävinnyt vaaleja millään oleellisella tavalla. Että on vähän niin kuin sanoisi, että pronssimitalisti jotenkin niin kuin hävisi kilpailut. Et me eletään vaan semmoisessa maailmassa, jossa joku tällainen supervoittaja, kun kristillisdemokraatit on hallituksessa. Ja vieläpä sillä tavalla, että kun nyt on niin hirveästi puhuttu siitä, että järjestelmä ja muun kyseenalaistajat on jossain vokeistossa mökeltämässä, niin meidän täytyy muistaa, että ketkä on oikeasti tekemässä päätöksiä ihan oikeassa Suomessa ihan oikeina ihmisinä ja minkälaisia nämä kaverit oikeasti on ja mitä ne on tehnyt ja Jesus Christ. Ja kyllä,
Jeesus kuuluu tähän asiaan jollain hemmetin oleellisella tavalla. Eikä tarvita kovin suurta tilannetietoisuutta tajuta, että kyllähän Suomessakin tämä vaalivoitto sai kristityt känseloimaan heti sen jälkeen, kun ennen vaaleja vielä huusivat cancel-kulttuurista. Ja tässä he näyttävät juuri sitä, että televisio-ohjelmia pitää kieltää, koska ne eivät ole lapsille sopivia ja näin edespäin. Eli me huomataan, että hyvinkin laajaa kritiikkiä esimerkiksi koko televisiosisältöä kohtaan saadaan sillä, että sanotaan, että se on huonoa lapsille ja se on tämmöinen sabluuna, mitä käytetään hyvin suurella halukkuudella. Mutta se taikatemppu, mihin tämä kaikki liittyy, niin saadaan ehkä paremmin irti, kun katsotaan tämmöisten kotimaablogistien sijaan vähän tarkemmin sitten esimerkiksi seurakuntalaista, jossa on sanotaanko valikoidumpaa blogaa ja sisältöä. Ja tämä kristittyjen kerma niin osaa kertoilla sitten monennäköisiä asioita. Eli me ruvetaan huomaamaan, että jos juttu lähtökohtaisesti ensi alkaa siitä, että pitää kertoa Jeesuksesta ja miten se on rakentavaa, niin se hyvin pian menee siihen, että kuulija huomioidaan siten, että keksitään sen kuulijan kulttuuriin sopiva tapa saada se oma tarina kerrottua, jolloin tämä menee enemmän semmoiseen käännytysstrategian valintaan. Eli sen sijaan, että kuunnellaan sitä toista, niin katsotaan, että mikä se toisen maailmankuva on ja yritetään sieltä rakentaa joku tämmöinen niin sanottu angle. Ja sitten kun me ruvetaan katsomaan, mitä nämä anglet on, niin se tiivistyy toiseen seurakuntalaisen aika mainion sitaattiin, jossa tavallaan se temppu, miten se asia tehdään ja millä se kaksoisstandardi rakennetaan, on just se, että kun itse canceloidaan, niin sitä voidaan nimetä tavoiksi tai käytänteiksi tai yhteisiksi näkemyksiksi. Ja kun se tehdään tätä kautta, niin vastapuoli sensuroi, mutta me vaan vältetään relativismia. Ja tämähän on suoraan sanoen aika natsimeininkiä, ja enkä sanonut natsia vahingossa. Tämä on tämmöinen kantava teema tässä jutussa. Ja ei, tämä ei ole pelkkä leimakirves. Tämä ei myöskään ole pelkästään se kosto siitä, että Sanna Marinia kutsutaan kommariksi tai muuta vastaavaa, vaan kysymys on ihan oikeasti siitä, että jos me otetaan viralliset äärioikeistoon liittyvät määritelmät kouraan ja ruvetaan katsomaan, niin eihän siinä hirveästi mitään hämmennyksiä synny. Ja itse asiassa, jos joku sanoo, että ei perussuomalaiset liity tämmöiseen yleiseen laita- ja äärioikeistolaiseen mölinäkenttään jollain oleellisella tavalla, niin ei niistä tarvii nähdä kuin aateanalyysiä, katsoa vaikkapa sitä, että onko siellä miten paljon käsien selittelyä sen kanssa se meidän väestönvaihtoteoriamme on eri, koska me emme usko, että se on tavoitteellista. Että jos siitä puuttuu semmoinen täysin konspirationaalinen ulottuvuus ja ajatellaan vaan sitä, että no niin, on tämä väestönvaihto, joka tapahtuu, niin se lakkaa yhtäkkiä olemasta äärioikeistolainen välittömästi. Hyvä alku. Mutta tosiaan, kun me muistellaan, että miten se kulttuuribolshevismin teoria on mennyt ja miten se on kehittynyt tähän niin sanottuun kulttuurimarksilaisuuteen, koska kyseessä on hyvin samanlainen asia ja sen takia kulttuurimarksilaisuus on juuri semmoinen asia, mihinkä löytyy kaikissa ihan eturivin avoimista natsipuolueen järjestelmistä, mitä löytyy, että kaikki Stormfrontit ja muut käyttää niitä. Niin siinä se henki on juuri se, että vääränlainen rappiokulttuuri on sensuuri niin kuin perustaltaan. Eli käytännössä se ajatus on se, että se väärä mielipide on vain turmelusta. Se on vaan sitä relativismia ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja tätä kautta se kaksoistandardi ei näiden ihmisten mielessä itsessään ole mikään kaksoistandardi, koska se on ihan eri asia. Eli tavallaan niiden propaganda on perinteisten vallitsevien arvojen puolustamista ja rehellisen mielipiteen kertomista, kun taas vastapuoli propagoija, se on vaan propagandaa ja osoitus siitä, että ne on aivopesussa ja jossain jengissä ja jossain muussa vastaavassa, ja näin se on ihan eri asia. Eli me puolustaudumme propagandalta käyttämällä sananvapautta, ja sitten se
mitä se on, niin se on sitä, että molemmat puolet huutelee toisilleen kaikki tyhmiä asioita. Ja tämä itse asiassa näkyy aika avoimesti tosi paljon ja laajasti, että ei meidän tarvitse ottaa kuin tämmöistä fanipostia Jordan Petersonilta, niin me huomataan yhtäkkiä, että hei, nämä Georgie Boyn fanit itse asiassa kuvaa aika hyvin just sitä, miten se vokejen sensuuri koostuu siitä, että ne sanoo, että Jordan Peterson on rasisti tai homofobi tai jotain muuta vastaavaa, ja sitten Jordan Peterson on vaan siivotkaa huoneen, edustaa jonkinnäköistä komentelevaa totalitarismia. Toinen vaan sanoo asioita. Toinen sanoo rehellisen mielipiteensä Jordan Petersonista. Jordan Petersonilla on se ukaasi. Voidaksesi ottaa osaa sosiaaliseen elämään ja julkiseen keskusteluun, sinun tulisi ensin siivota oma huone! Kumpi tässä komentaa? Kumpi tässä on totalitäärinen? Mielenkiintoisia kysymyksiä, joihin löytyy ilmiselvä vastaus. Ja oikeasti tämä koko tilannehan on tätä kautta tosi yksinkertainen. Eli me nähdään, että se sananvapaus on tavallaan sitä, että ne näkee, että se Jumala jotenkin edustaa vapautta ja se uskonto jotenkin edustaa sitä vapautta ja se konservatiivisuus edustaa sitä vapautta ja kaikki muu on vaan tämmöistä turmelusta. Ja tähän liittyy tämmöinen ajatus siitä, että kansantahto, joka sitten ilmenee äänestystuloksissa tai sanotaan markkinamenestyksessä, niin se on semmoinen, että jos kansa äänestää väärin, niin kansantahto ei toteudu ja siksi Sanna Marinia saa pilkata. Ja se tavallaan menee enemmän siihen, että se oikea mielipide määrää sen, että mikä on kansan tahto, kuin se, että mitä se kansa oikeasti tahtoo, koska jos kansa tahtoo vääriä asioita, niin kansa on väärässä. Kansa ei ymmärrä omaa parasta. Ja tässä ilmapiirissä se koko juttu on siinä, että huumorin ja muun tarkoitus on nimenomaan aikaan saada häpeää ja häpäisyä. Ja tällä häpäisyllä kontrolloidaan niitä, jotka eivät ymmärrä oikeaa paikkansa. Eli heterot ovat enemmistö, kristityt ovat enemmistö ja niin edespäin. Ja tällä asenteella vedetään se kokonaisuus siihen, että hei, vallitsevan kulttuurin status quo tukeminen ei itse asiassa ole minkäännäköinen ideologia. Kaikki muut vaan turmelevat ja ne täytyy laittaa niiden oikealle paikalle. Ja siksi Sanna Marinia paitsi saa, niin myös täytyy pilkata. Mutta jos teet saman Riikka Purralle, niin sehän on hirveä ongelma ja kauhistuttavan epädemokraattista ja tämmöinen vallitsevan järjestelmän kritiikki tässä yhteydessä on demokratian ohittamista, koska se kansan tahto on unohtunut. Ja tämä tavallaan kertoo sen, että koko tässä skenessä laajemmin on kysymys korkeintaan retoriikkaeroista. Eli kuinka kohteliaasti ilmaistaan tämä rakenne siitä, että tämmöinen toisen tallaaminen ei kuulu demokratiaa, miten se ilmaista. Ja oikeasti, jos me mitään niitä rakenteita, mitä ne ihmiset käyttää ja niitä perustelutapoja, että kautta yhteiskuntaa ne luo, niin ne erot on irrelevantteja. Et jotkut eivät ole äärioikeistoa sen takia, että ne ilmaisevat äärioikeistolaiset mielipiteensä kohteliaammin sanavalinnoin. Kysymys on performanssista, siitä, että me näytämme kunniallisilta, joten meitä ei pidä rinnastaa mihinkään semmoiseen ojamölisiään, joka jossain Suomi ensin leirillä sekoilee. Mutta näin kuin rakenteellisesti ne Suomi ensin tyypit saattaa olla vähemmän vaarallisia kuin ne tämmöiset salonkikelpoisemmat äärioikeistolaiset ja laitaoikeistolaiset.